So I sigh for you to spare. You won't be afraid. All that I fear, we'll be right back.
Thank you.
päästä pitää. Se on jotain sellaista, jolla me tavattiin ennen aloittaa keikka. Ei tainnut toimittaa kaivaa käsivalmista.
We'll be right back.
varmaan kuulit, Antti, paita pois, se on vitun vihaisesti. Helppoa Suomen johtaa tuolla kadrojuttamaan hän. Kokeillaan jotenkin tällaista. Mennä vielä! Avatko ääni? Kuulit tuon pienenä pissin keinoa, se oli pakko testata itse livenä, koska tätä hetkeä mä oon odottanut ja se on vitu hieno jakaa teidän kanssa! Okei. Okay. Yeah.
another example. Don't say it.
huoli vittu sieltä tuopista. Uusiksi! Kokeillaan jotakin vitun tuoretta, mulla ei ole koskaan ollut näin tuoretta paskaa mun housuissa.